Hei, tässä on Nuoren kirkon toiminnanjohtaja Sami Ojala. Nuori kirkko järjestää kesällä 2019 aivan huikean pisara suurleiri. Ensimmäistä kertaa tämä leiri on avoin koko kasvatuksen kaarelle. Tervetulleita ovat tällä kertaa niin kouluikäiset, nuoret sekä pienet lapset vanhempien, isovanhempien tai kummien kanssa. Vähän erilaista, mutta aika siistiä. Suurleirin osallistujien määrä luo mahdollisuuksia tarjota huikeita kokemuksia, joita ei synny hyvilläkään pienillä leireillä. Leireillä tapahtuu kokemuksen kautta oppimista monissa asioissa. Sosiaalisesta kanssakäymisestä yhteistoimintaan. Puhumattakaan elämästä luojan lähellä. Yhdessä satojen kollegojen kanssa on hienoa suunnitella ja toteuttaa mahtava leiri. Leirillä on vanhempia, kokeneita konkareita, jotka tukevat ensikertalaisia, joten kuka vain uskaltaa lähteä ryhmänsä kanssa seikkailuun mukaan. Yksin ei tarvitse huolehtia jokaisesta yksityiskohdasta, vaan voi oman ryhmän kanssa keskittyä leirielämyksiin ja on aikaa lapsia ja nuorten kohtaamiseen. Leiriltä sinä ja ryhmäsi saatte kokemuksia, jotka varmasti muistaa koko loppuelämän. Käy leirin verkkosivuilla pisaraleiri.fi. Sieltä löydät materiaalia oman ryhmäsi kokoamiseen ja innostamiseen. Nähdään heinäkuussa 2019 Partaharjulla.